Hither thou shall be free. Sarah is with those bastards. I gotta find her quick. Ai Sarahan oli niitten kanssa. Use that to hold the reservoir back. What now? Locked. Let's hope the key isn't far. Fuller was a crew member too. Interesting. No tää selittää sen, miksi se tohtori on ollut mukana tässä touhussa. Another volume of the Reverend's wife's diary. Okay. Looks like a page from a log from 1847. Tutkimukset suoritettu. Eli ihan nälähän takia niin kuin tää kylä ilmeisesti sitten päätyi Tulhun palvontaa. Nyt sitten ei mitään muuta tehnytkään sen jälkeen. I'll be lucky if it's still sharp enough. Doesn't work. It mentions the Leviathan. How it drove the sailors mad. Okay. Kyllä, kyllä. Eli nää löysi mereltä Cthulhun. This should stop the cart from moving. This should help me get the tank swinging. Doesn't work. I need something to cut the rope to release the tank against the door. Tuo saattaa aika nopeasti, aika kovaa tulla päin näköä toi loppuköysi. Mennään vasta Piercingin tapaan. Ja kukaan ei varmasti kuullut tuota.
tästä tikkaat meni rikki. Täytyy kiertää toiselle puolelle. Voice. You're the Leviathan. Leviathan is symboli. Sarah? Who is this? The quest for truth requires sacrifice. There's no room for compassion. Who's there? Your stubbornness, wanting to help others who would have deserted you, is a weakness. Fate leads us inevitably to solitude, and in one's final moments, one is always alone. You can't escape it forever. It will always find its way. Damn it! Ne oli leikillyt siitä tentakkeleita ja elänyt herroksi. He eat his flesh while he's still alive. Epäpyhä ehtoollinen. 1000%. Finally awake. How do you feel, Mr. Pierce? Fuller. Huonommalta kuin näin sinun kasvosi. I'll kill you. No, I'm not even really with you. Well, to be perfectly precise, I am with you, but not in this cell. What have you done to me? Me? Nothing really. See, it's one of the exquisite effects of this incredible creature. Leviathan! I see you already know about it. Well, shall we begin?
Mä valitsin, että mä en syö sitä, mutta tää silti pakotetaan syömään. Let me take a sample from you. Flesh, blood, spinal fluids. Don't fear. I created the mythological I-Core from Leviathan's flesh. Who knows what I can make with you? I need your body for my research. Viimeinen luoti. Ai, se oli oikeesti. I killed him. A necessary sacrifice that proves your determination. Find the truth and be free. Mutta mikä on totuus? Onko se sitä vihreätä myös? Mä menen vaan tätä kohti, mikä on... Joo. Aina näkyvillä. Missä? Ihmeessä. Olemme siirtyneet Doomiin. Nothing's happening. Siltä ne ei ole ihan turvallisia. Ha? Tässä pelissä ei voinut myöskään hyppiä. Tää on illuusiota. Okei, tässä ei oo. Nothing's happening. Tonne pitäisi päästä. Lyhty ei toimi. Kaksi oikealla olevaa on. Okei, tämä näköjään toimii. Semmoinen vai oikein? Okei, tämä ei ollut oikein. Tunti 101. Kuinka tehdä ärsyttävä putsle? Oikein vai vasen? Oikein. Ei, se oli vasen. Come on. Okei, se oli väärin. Mä en tiedä, mistä mun pitäisi päätellä, että mikä on oikea ja mikä on väärä ratkaisu. Game saved. Vai pyrkiikö tää kohtaus vaan kuvaamaan sitä, kuinka Piercellä on niinku... Nothing's happening. Vaan yksinkertaisesti niin kova drive. Päästä tän arvotuksen pohjalle, vaikka se ei itse niinku... välttämättä ihan kaikkea ymmärrä. Nope.
tuoda jotain muuta. Niin joo, tässä itse asiassa näkyy se oikee. Taitaa olla kolmas. Vähän niinku sen oven kanssa. Tyytyväisiä. Time to hoist the white flag. We're not gonna hurt you. I won't go without a fight. Mistä sulla on luoteja? You think you're here of your own accord? Stay back, or I'll put a bullet in your head. Our supreme oracle has spoken. You will follow your destiny. You're going. What? In his awakening. Voiko kohtaloa muuttaa? Sitä tässä kysytään. I see. You cannot escape my awareness. I followed your wanderings, your choices, your attempts to free yourself from destiny. But it is unavoidable. And as I predicted, you have come to free me. Mihin tarkoitukseen tarvitaan Piercea? Ehkä jonkin rituaaliin? En tiedä. Jätkä porskuttaa vielä.
Ollaan varmaan kartanon lähellä. The voice. I can't hear the voice anymore. Mikä pitäisi olla ihan hyvä juttu. No. Kuka se on edessäpäin? Is somebody there? Hey, who are you? Where am I? Se on todella hyvä kysymys. It will soon be time, Edward Pierce. You are dead. None of this is real. I saw you dead, as I see you now. Am I crazy too? You survived. Don't you understand? You couldn't die. You will stay alive until you fulfilled your destiny. No! Look at me, Pierce. Dare tell me that you still don't believe it. What has happened to you? Oh, Pierce. Ei ole sama henkilö. You insist on ignoring the truth when it's right there in front of you. Sarah Hawkins saw you as you really are. This painting is the proof. This is madness. It's not just your life that Tämä is at Sparta. Stake. Many men and women have sacrificed themselves for this moment. Colden! You will not deprive them of their hope of a better life. I saw what Leviathan did to Fuller. We will all die like him. His life was written well before it started. It was not predetermined that he lived to see the call. But you? Yes. It is your destiny. Destiny. Vai tässä nyt kannattaisi ruveta höpöttämään Cthulhu-speakkiä vai tota noin niin... Olla maastahakoinen.
investigation. I understand now. Like you, I was called here by a higher power. Yes. All your choices had the sole purpose of preparing you for the final decision. I must make a choice. Not just make a choice, the right choice. Not yet, but soon. We have one more thing to accomplish. Right. Is it? I must take you to Sarah Hawkins, our oracle. Viimeinkin. Sarah, I feel her calling me. Let us not wait any longer. Not yet. You have one last thing to accomplish. No, please. I can't do it. Do you understand what it is? She has already fulfilled her mission. Worry about your own. No. No. No one can fight their fate. Neither them, nor you. Viimekin tulossa hulluksi. Niin kuin kaikkien Lovecraft-sankarien pitääkin tulla. Ollaan hävitty tää peli. Shut up! Silence! Stop! Go away! Stop! Resist, Edward. They're already dead. There's nothing you can do. Just give in. Mitä tapahtuu? What happened to me? Sarah. I must go to Sarah. She is the oracle. She will know what to do. It always comes back to the Scylla. It was where it all began. Kuin Sarah siellä laivalla. Niinpä tietysti täällä on portaa taas. Alaspäin käy koko ajan tämän päähenkilön niin kuin, matka. Topo. Vene ei kyllä näyttänyt hirveän terveeltä. Kyllä on laivavene tai jotain sinne päin. Conclusions? Is there not the tiniest spark of a scientific mind inside of that detective skull of yours? What abject substance did you use to turn her into an empty shell? Abject substance? The serum extracted from Leviathan's oil bestows the power of life.
To me, my body is nothing but the mortal vessel of my conscience. Se on hyvä, että lääkäriksi pääsetään tuollaisia. It contains more answers and secrets than your insignificant mind can grasp. That is not nope. You. Not anymore. Not since your disappearance on the docks. Ah, detective. So easy to fool you. So eager to rush to the rescue of a woman in distress. You won't make me regret having tried to save people. I did what I could. Even for Colden. Your efforts to change your destiny, although in vain, make you worthy of the fate that is yours. The day has come. You will be asked to choose. Mitä? Mitä tän tarvii valita? Mä en usko, että se on ihan niin yksinkertainen kysymys kuitenkaan. Ja vastaus. Jaha, tämä taas. Everything from me. Wife, life, destiny. Yeah, long. You forsook your right to a normal life the moment you chose power over humanity. No one wants to see such an unbearable sight. You don't have the slightest idea of what you speak, of what I've been through. I have sacrificed my life to the one who sleeps. My marriage, my family, my own flesh. Why didn't Sarah choose me? Why is it your damn face on her painting? But you already know it. I can see that you will make the right choice. I don't know. I don't know. So you've decided to shut your eyes. Find refuge in denial like a spooked child. You've lost your mind. And to think mankind's future is on your shoulders. None of this is real. Trust your guts. If nothing's real, what are you? I am a projection of your mind. What remains of that instinct that pulled you out of the trenches? Huh. You rejected her half-truths. Niinpä, puolitotuudet voi olla vahingollisempia kuin valheet. Valheet voi osoittaa valheiksi. Puolitotuus, siinä on totuuden siemen, mutta ei, se ei ole koko totuus. Mitä Fiercelle ei ole kirjoittanut? I'm almost there. Here you are at last, Truth Seeker. She was waiting for you. You were waiting Yo. For me? Yes. When I finally discovered the truth, I knew you would come. All this time I was fighting it, afraid of what I might discover. But I was afraid of myself. It's coming. What did you learn?
Listen to me, Edward Pierce, as I will deliver the truth. Okei, mikä se totuus on? Are you crazy? I have seen things. Strange and horrifying, but always true. Will you trust my words? Yes. One man only prepared by the trials and revelations, holds the power to change the world. Because I saw you in the dreams I share with my God. I recognize you for what you are. Welcome. A truth seeker. One of the rare humans who is able to perceive fragments of his mind. Aha. Yes. I feel the truth in your words. Because it was written. Or, as I like to see it, painted on the canvas of fate. Pierce, help me! Kun on, aikooko noin uhrata tuon algeen? Counter-ritual. Se vangittiin Piercen sisään. Joo, Greg Staffordin muistolla. Se on ihan hyvä lopetus kyllä. No joo, siis sanotaan, että näin sen Lovecraftimaisen pelin kuuluukin päättyä. Tuossa oli ilmeisesti niinku useampi tapa, millä tämä voi päättää. Mutta että sillä niinku no, vaihtoehtoja, joko ne vapautetaan tai sitten vangitaan se, ja valitettavasti tämä kaveri joutui itse vangitsemaan se tulhun päänsä sisään. Oli ihan hauska peli siis. Alussa oli sillain vähän niin kuin epävarma, että mitähän tästä tulee. Et se tuntui vähän semmoiselta niin kuin yleensä tämän julkaisijan pelit, että tämmöisiä halpoja, niin sanotusti B-luokan, ei AAA-pelejä, vaan niin pienellä porukalla tehtyjä. No okei, onhan tämä ihan järjettömän kokoinen porukka siis siihen, mutta ei niin kuin ihan AAA-tasosta kuitenkaan. Ja näin edespäin sitten niin kuin toi. Aika paljon käytettiin näitä animaatioita, cutsceneja, juonenkuljetuksessa, mitä nykyään ei välttämättä vieläkään niin kuin suositella.
production on huonompilaatuisia, mutta joo. Kyllä toi selkeästi niin kuin palkitsi sitten, että ne oli, että ne cutsceneit, niin näin sen, että oli huomattavasti tehokkaampi tiettyjä kohtauksia sillä ajaa. Mutta tietysti ehkä vähän enemmän avoin, vähemmän lineaarinen olisi ollut jees. Ja sitten toi aseen käyttö aika hirveetä. Aseen käyttö oli aika hirveetä, varsinkaan kun ei tiennyt paljon sulla luoteja, niin ei voinut niin kuin taktikoida jännittää sillä. Hyvä ääninäyttely ja tarpeeksi tulhu juoni. Et ihan kohtalainen siis, ei mikään huono. Et mid-price peliksi tää oli ihan oikeesti viihdyttävä, ja vaikka tää olikin niinku lyhyt peli, niin silti tästä kyllä nauttii. Tää ilmeisesti voi pelata monella tavalla läpi, ja osa jutuista niinku selviää vasta, jos pelaa sen niinku toisella kerralla läpi. Että näin edespäin. Thanks for playing. Olikohan noissa musiikeissa hirveet copyrightit? Saattaa muuten olla. No niinpä tietysti. Tarina jatkuu vielä lopputekstin jälkeen. Mielisairaalaahan sitä on jouduttu. We doubled the dosage as you asked us to, doctor. Good. Thank you. Fuller on mielenolossa. Ei. Niinpä tietysti vihreässä. Mitä olisi tapahtunut, jos mä olisin? Mä olin toisella tavalla. Sen mä haluan nyt vielä selvittää. Pierce, help me!
aika iso. Niinpä tietysti. Joo, okei. Jääkö tullu heräs? Jotenkin arvasin. Täytyy katsoa jostain, mikä toi kolmas vaihtoehto olisi ollut, että jos olisi ollut niin, niin pystynyt puhumaan jotenkin tämän. Mutta joo, hyvä peli. Lopetan lähetyksen täältä tällä kertaa tähän näin. Cthulhun kutsu oli aina niin ihanaa katsoa tosiaan. Okei. Okay.